Moro taas, ollaan täällä Emmelin ja Eelen kanssa tekemässä taas videota. Moi video. No niin, munamies. Nyt kommentoida, kumman pulli on parempi, mun vai Eelen? Ei ollut edes fulli muuten. Oli. Sä katsot tonne, sä katsot tonne. Pikachu! Nyt oli. Pyöri tähän yli. Eli vuoro. Mikä lähti muuten? Päätä ite. Oikeasti läntee. No. Polvinte! No. Pikachu! Mä tiedän hyvän tempun. Lipatsii. Mä tiedän hyvän tempun. Hei, ai. Bakki. Voitte. Voin pistää paremmin. Päkki. Katsotaan miten mulla lähtee toi päkkeri sylälle. Se elää pullo. No mulla lähtee pullover. Kattokaa päkki pullover. Nice, Elvur. Mitä tää keksii meille? Päkki. Polvinte. Tässä on heimoillaan kyseltä. Emeli. Rauhoitu poika. Ja. Hyvä. Siinä. Nyt mä yritän sitä munatemppua. Se oli selkäpäkki. Pitäisikö mulla vetää Kainer selkäpäkki? Pitäisikö mulla vetää Kainer? Mäkin osaan niinku... Mistä vetää Kainer pullover? One bounce Kainer pullover. Yhden pompun Kaineri ja selkäpäkki. Nyt kävi melkein huonosti. No ei se käynyt. Sä tulit tohon. Mitäs tää Eeli keksi meille? Hui! Ländäs vielä. Emeli. Kattokaa mummu. Ketä sitä kerää? Se on niin nyt mä yritän ilman pomppuja selälle. Toi on pomppu. Ei se on pomppu. Mä niinku tällä. Tää ei oo mitään pomppu. Ei kun ilman mitään tällaista. Tää osata varmaan. Kato. Ihan pitkälle. Liian pitkälle. Seuraava. Tästä trampasta on siis lähtenyt jo 3 joustajaa. Tää jousta ihan sika hyvin. Kertokaa muuten alas kommenteissa, että haluatteko tramppatestin, minun, Emelin ja Eelin välisen tramppatestin. Kertokaa kommenteissa. Hui! Mulla on kyllä häviä. Niin ei kun mulla häviä. Yritetään jotain massiivista temppua. Okei, lehmätemppu. Mikä toi oli? Ukakaa. Kyllä mäkin osaan. Pompa. Vetskari samalla kun mä vedän. Vedätkö hetki? Mä vaan mun vetskari samalla kun mä vedän päkkäri. Sinä kuvat. Mitä? No kattokaa, mä vaan mun vetskari kun mä vedän päkkäri. Anna. Kattokaa. Siinä. Ja kattokaa. Ei kattokaa. Ei oli. Mä koitan päkkiä. Ui.
Kuule, Mä oon niin vanha mummo vielä. tee se nyt. Otin niin vanha mummo, mä jaksat tehdä. Leija. Ottakaa leijakainen. Mä saan leijankainen. Mä osaan kaineri. Mä saan leijankainen. Onko enää kuitenkin kaineri? Kaineri. Toi kaineri lähti ihan hitsin tuolla. Vuoro. Se oli massiivinen kaineri. Nyt tulee vasta ne kunnon temput. No niin, nyt me opetellaan täällä uusia temppuja. Ensimmäisenä oli kongbäkkäri. Anteeksi. Sakseellista. Ja en lähti kohun polttiin. Tai se oli poliivoltti kyllä. Periaatteessa. Tää mä saan varmaan olla nimi. Mä saan tän lähitä. Bong. Mä koitan vielä uudestaan. Mulla on lähin jo. Mulla on lähi. Mä saan nyt sen sun suoraan. Saaks tää jätä ekana? Ei saa. Oo! Meilläkin. Ollaan yli. Sitten elppu. Eli koittaa sitten mä koitan vielä uudestaan. Ei. Ei meillä tee. Hei, Ei meillä tee, vaan tee. Ok. Jes. Noniin. Mä lähden tohon kun volttiin. Eli. Märkä. No niin, mä yritän nyt. Sä et saa sitä, munamies. Kato nyt. Ei mennyt. Lähempänä kuin sun. Kos mä yritän siellä läntiin, munamies. Oli. Mä osaan tää paremmin kuin te. Se oliko minästä? 1/3. Näytän sen suoraan. Ettu saamalla. Eli sä hyppäsit köykyltä ja sä et silleen. Ottakaa. Mun nimi ei kun en mä kerrokaan sitä. No oli se ainakin lähellä. Kongainer fulli ländi. Ai. Ei tossa, et saa edes kongbäkkeri. No. Tää äijä ei uskalla kertoa sen nimeä. Eli. No Henkka. Niin. Ei se ole vaikeampaa. No mä en halua kertoa mun franssaa sinne. Niin. Emeli tietää sen jo. Sama. Ethän tiedä. Tiedän. Kerro. Ihan sama, ei kiinnosta. Ihan sama. Sama. Ei sä voit sanoa ihan kameralle. Tämä. Ei oo. Mä voin kertoa mun vanhan nimen. Niin, se on Henkka Hacker, ei oo enää. Mulla on uusi nimi vai mitä, Emeli? Joo, mutta äijä. Se, jos sä koetat laittaa kameraan, se on vaan Henkka Hacker. Niin, mulla on uusi nimi. Niin, mut sun pitää laittaa Henkka Hacker. Niin, no niin, nyt lähtee hulluuden. Kattokaa tätä kameraa. Nyt meni kyllä munari. No niin, Emeli. Anna vähän puustaa, niin metsi vetää. Pitäisikö tekää tuplakakapuun? Se kuka saa vikainen päkkäri selälle häviää. Ai, Mä en päkkäri. enää voi vetää. Mä menin kameralla. Mä sain ennen sulla ei mennyt. Sulla on tullut täysin. Ei meni. No niin, mä yritän. Emeli. Minkä? Mä yritän. Sä osaat. No niin. Toihan oli ihan helposti. Se meni. Niin. Tää teille. Oo! Tää meni niinku ei tälleen jo. Ei mennyt edes polviin. Meni, sä et vetänyt sitä suoraan. Temppu mikä tehdään? Vedä tuplapäkkäri.
veikkaa tuplapäkkäri voittaa. Okei, se kuka saa aikana tuplapäkkäri. Nyt me tehdään tämän videon aikana vaan tuplapäkkäreitä. Kyllä. Ei. Vitois. Ei, se on mahdotonta. Ei oo. Noniin, Emeli, mä yritän nyt pyöriä. Sä vedät niskoille. Anna kumpi, jos mä saan tän. Joo. Mä annan sulle hunti, jos voi. Ei ollut. Joo, Emeli, se eteeseen niin saa sitten varmaan selälle. Ei ollut. Niin periaatteessa. Mut se on vaan periaatteessa. Joo. Se lähti Emeli niinku niskoille. Ei lähtenyt niskoille. Joo. Eli. Moro Eeli. Elää siellä uija ja uija. Sit on mun vuoro. Joo, ota tää. Tripla. Meillekin. Vitois. Seks tuplapäkkäri. Te ette osoittaa mansikkaa. Et oo säkä. Kato, vedä. Mitä? No nyt mä yritän pyöriä. Tää meni vähän muutostua, kun tarvii. Oi kamera. Kolmas oli Gaineri. Eli. Teppu. Oi.